Paavi Benediktus 16 on aloittanut kovaa kiistelyä herättäneen Saksan vierailunsa. Berliiniin saapunut paavi tapasi päivällä Saksan valtionjohtoa ja piti puheen parlamentissa. Osa kansanedustajista boikotoi tilaisuutta. Paavi Benediktus 16 sai arvokkaimman mahdollisen vastaanoton kotimaassa. Katolisen kirkon päämies tiesi kuitenkin jo tullessaan, että tätä vierailua seurataan erityisen tarkasti. Presidentti Christian Wulff, katolilainen hänkin ja uusissa naimisissa, muistutti paavia armeliaisuudesta, mitä tulee avioeron kokeneisiin ihmisiin. Liittokansleri Merkelin kanssa paavi puhui jo talouspolitiikastakin. Wir haben über Finanzmärkte gesprochen, über die Tatsache, dass die Politik schon die Kraft haben sollte, für die Menschen zu gestalten und nicht getrieben zu sein und dass das eine sehr sehr große Aufgabe in der heutigen Zeit der Globalisierung ist. Odotetuin hetki nähtiin kuitenkin parlamentissa. Arviolta 80 kansanedustajaa jätti tulematta paikalle protestina paavin maailmankuvalle. Osa oli varoittanut lähtevänsä pois kesken puheen, mikäli tarve niin vaatii. Nyt ei vaatinut. Paavi ei esiintynyt poliitikkona, vaan hänen puheensa oli lähinnä kristillisfilosofinen katsaus Euroopan juurille. Kaksi kertaa hän jopa nauratti kuulijoita. Benediktus 16 sanoi arvostavansa Saksassa 70-luvulla syntynyttä ympäristöliikettä. Es ist wohl klar, dass ich hier nicht Propaganda für eine bestimmte politische Partei mache. Nichts liegt mir ferner als das. Tuhannet paavia vastustavat mielenosoittajat muistuttivat ulkopuolella katolisen kirkon pedofiliatapauksista ja homoseksuaalien oikeuksista. Parhaillaan paavi pitää messua Berliinin täpötäydellä Olympiastadionilla. Alkuperäisenä tarkoituksena oli järjestää pienimuotoisempi tilaisuus. Edes Vatikaani ei ollut laskenut 70 000 kuulijan varaa.